Huomio, huomio. Tämä video on tehty yhteistyössä EA Gamesin kanssa. Se tarkoittaa sitä, että tällä videolla esitetään audiovisuaalista materiaalia, joka on sponsoroitu. Kiitos. EA Games. Sota. Sota on alkanut. Siinä ei ole kyse ideologioista, vapaudesta tai valtiosta, vaan pisteistä. Ja ilmalaivoista. Sotaa ei käydä enää taistelukentillä, eikä ei kenenkään maalla, vaan internetissä. Sota. On alkanut. Moi! Läppövika on mukana suuressa pohjoismaisessa tapahtumassa nimeltä Hashtag Nordic Creators Challenge. Mä vannon, että hashtagista tulee pidempi joka kerta. Minä tarvitsen sinut Suomen Battlefield 1 joukkueeseen kohtaamaan Tanskan, Norjan ja Ruotsin. Pohjoismaiden välisessä joukkue vastaan joukkuetaistelussa, jossa voittaja voi olla vain yksi. Menemällä verkkosivulla www.nordiccreatorschallenge.com pystytte värväytymään Suomen Battlefield 1 joukkueeseen, jossa minä toimin kapteenina. Oi kyllä. Minun lisäkseni joukkueeseen valitaan 11 teistä. Vaatimuksena sinun täytyy olla täyttänyt 18 vuotta. Eli voisiko ne 5 ihmistä niistä 200 000 tilaajasta, jotka on oikeasti täyttänyt sen 18 vuotta, niin please käydä siellä värväytymässä, niin sitten saadaan edes joku sinne minun lisäkseni. Kiitti. Muita vaatimuksia, mitä tällä verkkosivulla kerrotaan, ovat: sinulla täytyy olla Suomen, Ruotsin, Norjan ja kautta tai Tanskan kansalaisuus. Mikä se onnistu. Sinun täytyy pystyä matkustamaan Tukholmaan kilpailun LAN-tapahtumaa varten. Moni teistä nyt varmasti miettii, että koska tuo tapahtuma on, ja tällä hetkellä edes minä en tiedä. Virallinen sana on ollut joskus marraskuussa. Mä toivon, että siihen tulee jotain selvennystä mahdollisimman pian. Eli klikatkaa vaan Enlist Now ja sitten scrollatkaa alas. Ja tässä on Facebook, Twitter tai no, meillä ei tota ole. Facebookin tai Twitterin kautta te pystytte laittaa viestin Insert Motivation Here. Te pistätte pienen motivaatiopuheen siihen. Ja sitten hashtag BF1, hashtag Enlist.fi. Ja perään vielä For Life. Mikä se siinä on? Mikä se? Läippä vikka! Vikka! Niin! Tässä vaiheessa minun täytyy huomauttaa, että teidän täytyy myös itse pystyä maksamaan tuo Tukholman matkustaminen ja sen lisäksi vielä yöpyminen siellä. Sucks, I know. Mä en hirveesti pysty mitään motivoivaa suurta tekijää kertomaan teille, että minkä takia teidän pitäisi tulla tähän mukaan, mutta... Huomio, huomio! Minun nimeni on Rauski ja minun olkapäälläni on kakkaa! Todennäköisesti koiran! Sanotaan näin, että jos teitä kiinnostaa Battlefield 1, jos teitä kiinnostaa pelata Battlefield 1, ja jos teitä kiinnostaa tällainen pienimuotoinen turnaus siinä pelissä, niin tämä voi olla aika siisti kokemus. Ja tietenkin mä oon siellä, että jos te nyt oikeasti ootte kiinnostunut näkemään mut livenä, niin jee. Mut mä varoitan, mä oon hyvin tylsä ihminen. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Jos te olette kiinnostuneet, niin mä ehdotan, että te luette ton verkkosivun www.nordiccreatorschallenge.com. Kaikki ohjeet todella huolella. Jos te tiedätte nyt jo, että te ette pääse mukaan tai te ette oo kiinnostuneet, niin se on ihan ymmärrettävää. Mut kiitos kuitenkin, että katsoit tätä videoa tietenkin. Tulen hyvin suurella todennäköisyydellä
tekemään muutamankin videon Battlefield 1:stä, kun se julkaistaan. Koska se nyt ollut sit 21. päivä lokakuuta, joten... Yeah. Ai niin, Suomen joukkueen nimi on Hakkapeliitat. Mä keksin se itse. Mä tiedän, että Hakkapeliitat ei välttämättä ole samalta niinku aikakaudelta kuin ensimmäinen maailmansota, mut se ei niinku... Se ei estä meitä huutamasta. Hakkaa päälle! Se ei yhtään kringe. Suoritetaan polkupyörä marssi. Kohteena Säätylän muonituskeskus. Ja seuraa! No niin, ei jäädä sinne! Ei jäädä sinne! Ei! Perä ei jää! Perä! Ei! Tääkin ne mies!